päivää, murrus, niin. Tässä just tuli mieleen, että maksan vähän velkojen pakke. Ja sitten keskityn 4. päivä tilalla samalla tuohon terassiin. Runkolauvat ja vähän kansilautaa jo. Ja sitten 9. päivä tullaan lisää kansilautaa. Pääsee siitäkin, kun huomenna tullaan ne harkot, niin se on viikon väliin vaan. Ja sitten ne luultavasti tullaan samaan viikon perjantaina. Mutta pikkuhiljaa se teräsikin etenee sitten. Mutta pelataan myös sitten ihan rentaisia. Ja ollaan nätisti ja kiltisti. Me kun morjens.